Mä en ole kysynytkään sulta nyt jännittääkö? No ei, mitä sitä turhaa jännittelee. Se menee miten se menee. Ja hyvinhän se menee. Welcome, ladies and gentlemen, welcome to 15th Ryder Cup Takkula. I have a great honor to present Aleksi Pohjonen. Lahti honorissa, koska voitti viime vuonna. Player from World Team, Mr. Juuso Vaari. Hei, hyvää pelipäivää. Tsemppi Lahti. Tsemppi. Come on board! Syvistä Kiekoneen jäljistä. Great honor to present player from Team Lahti, Mr. Hartikainen Juuso. And World Team, Mr. Silman. All right. Lähti pelaa laskukoon. Hieno. Oikein hyvää tätä päivää. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tulee sitten jännittävä jakso. Meidän Juuso sai kutsun meidän Lahden Ryder Cup joukkueeseen. Meikäläinen kuvailee tän ekan rundin tästä poikkeen ja laitetaan sitten loppuun vielä, että miten kävi overallisti. Mun mielestä Lahti on voittanut näitä kisoja aiemminkin, eli hyvä track recordi sinänsä. Tässä on niinku kaiken tasoisia pelaajia mukana ja tää on oikeastaan tällä aika lailla kunnia, kun pääsee tähän joukkueeseen mukaan. Pitkät perinteet tällä kisalla. Juuso tosissaan pelaa, meikäläinen kuvaa. Katsotaan, josko Esallekin paikka aukeaa sitten ensi vuonna joukkueeseen. On hyvä sekin. Täysin samaa mieltä. Just näin, keri. Kaupalla ikävä hyppi. Ei mennyt perin. Voi. Oho. Nyt me ollaan velkaa. Tää on klassikko. Mitä? Kai nyt tommoset pikkutöpöt. Heti tuntuu, että alkoi lompakko tyhjenee. Nopeasti pääsee tonne ja se vähän niinku jutu alla. Otetaan putteri kylmetä vaan. Niin. Vaimo laittoi kierrokan, se oli siitä. Älä! Hormonit veti vittu ihan saatana. Eihän teillä ole muuttanut naapuriin tää metsuri. Tää palomies. Eikö siitä naapurissa ole se työmies siellä työvaatteella? Joo, se on kyllä totta. Sen takia mä oon yrittänyt nyt tulla työvaatteen kotiin, kun se Raksal painaa, että josko se auttais. Oi muna. Pomppu. Menikö yli? Vois mennä, kyllä mä luulen, että tästä jonkun näköistä. Joo. En tiedä. Joo. Yes. Hieno lyönti. Nätti. Kävelikö treisseriin? Täällä pelataan. Tumpille ei sanottu mitään, jos kävelit treisseriin. Näitte sen putte? Joo, näin. Kun on feidiputteja, sellaisia slice. Vittu tuli vaikea lyönti. Joo, se... Inosta ja jännitti ja kaikki mahdollista. Se on hyvä. Hyvä veto. Mä en osaa sanoa, mä en nähnyt takaa. Voisiko se tulla täältä puolelta? Niin kuin, että se leikkaisi tosta. Sä oot vähän paremmin alusteella. Eikö sun? Juu. Loistavaa. Olipas
On se digi. Vähän niinku välissä P ja 50. Sitten lyöt P:llä 40 P, koska sulla on ylämäki, niin se nostaa sitä ylämäksi. On kova näköinen lyönti. On kova. Alas. Vähän liikaa oikein. Hyvä lyönti. Oli hyvä paino. Eikö nostanutkin ylös? Joo. Toi hyvä lyönti. Ai et oo hyvä. Mikä vetkemestä. Terve! Kiitos. Hyviä vetkejä. Kato, säkin ei saa vähän neuvoa. Mä oon täällä ilman mailoja, niin mä en saa oikein tatsia. Hyvä lyönti. Toi varmaan spinnaa aika kivasti. Kiva paine. Osu. Oi, oli hyvä yri. Oi. Välepsy. Oi vitsi, sori. Ei mitään. Anni joutuu vielä kyllä piste. Jos sulla olisi samanlainen luotto pelikaveriin kuin mulla, niin kyllä sä kiistusit sinne Jaakkaralle. Hyvä oli. Kyllä. Hieno siku. Älä viisi. Heistu sinne. Oli vastakaara. Siitä voi laittaa. Tosi veemäinen. Nyt on hyvä. Ja puto. Käänny. Se meni ihan sit linjaan mitä katsottiin kyllä. Niin meni. Ai vitsi. Olkaa hyvä. Niin siis ne on niitä meksikolaisia, niitä showpainia. Sellainen vaski päässä. Nehän on ihan sekasin muuten ne jät. Mä en tiennyt tätä Lutsedia. No nyt Vähän tuntuu heftiltä se ysilyö, niin mietin väliin. Oliko se liian iso tuohon? No. Mä halusin sinne ylähyllylle. Sehän siinä on. Ehkä pitää vaan pitää vähän tälleen, ettei. No se on se. Älä mene punu. Mikä Juuso olisi ihan mitään. Ei ole tosi ärsyttävä. Tasasella. Vetäsee aina se. Jos saa sijoittaa, niin. Hyvä on. Se on hyvä. No vetäs haluut. Se oli se. No. Ai vittu se on oikein. No. Hyvä. Voi. Ei ollut helppo paikka. Se oli olla tosi hyvä. Niin paljon kun lähtee. Se ei ollut helppo tai. Sen yli. Se, onko liian kova? No en mä tiedä. Se on vähän niin ja näin, että riittääkö toi 50. Paljon se 50? Joo, aika lailla 100 maa. Kyllä mä mieluummin tän pitsin otan. Okay. Mä en ota ihan niin kovaa sen. I trust you. Yksi kyyti. Se lähti tuohon. Ei hätää. Se on hyvä. Mieluummin siellä. Paljon. Näppilyönti. Oikeesti toi menee toi hikiraja sit. Joo. Ja mä tunnen sen. Hieno lyönti. Hyvä lyönti. On tää vasen oikein. Ei tota niinku. Paljon mä lähden lipusta vasemmalle. Mitä sanot? Kiinni vaan siihen, niin sit. Hyvä mikko olisi olla aika kiva. Onko se vähän friendzonein ulkopuolella? Hyvä putti se on. Fuck. Just sen verran mitä meinasin. Se on hyvä. Kiitos. Työntö. Nostakaa poistakin. Ei täällä poki pääs. Joo. Kiitos. Muistatteko pari vuoden takaa Jenkeistä, kun se Mimmi kauhas pallon niin refleksinä reikäpelissä? Se vaan käveli siihen, nappasi sen reikäpelissä ja ylös ja niin uudestaan. Se on niin kuin refleksi. Sitten se pelipari sanoi, että hei, että sun pitää odottaa, että mä sanon, että se on annettu. Niin kuin pitääkin odottaa. Niin sitten kun se kuultiin, niin se oli myöhässä, että ei pystynyt enää muuttamaan, että hävisi reijä. Se hävisi reijä ja se hävisi siitä turnaukseen. Sitten nousi hirveä valoa.
Oi vittu, se on vasema. Sori. Se on hyvä pomppu. Jäi siihen, otti hyvä. Ei ku, se voi olla autista. Siis ottiko se niin kova? Joo. Eikö se jäänyt tuohon puun pariin? Ei kun se pomppasi sinne. Näin. Nätti. Oli, mene. Mene. Ei mene, ei se mene. Täydellinen! Ihan mieletön. Hieno veto. Stoi. Vitsi, se meni just sinne, mihin ei säily. Ei vitsi. Ei säilynyt. Vittu se tupisi. Hyvä haku. Valmiit. Vittu mä katsoin, että se on Vähän kova. ihan varmaan, että siis hyvä. Toivottavasti sait hidastettuna, se kävi aika kupissa. Oi! Se lyhentää väylää. Ei, se on hyvä, se menee punun vasemmalle. Yes. Vittu. Pitää saada momentumi meille, pitää alkaa poltteroimaan. Parit itellä huonot missit tossa, mitkä olisi pitänyt laittaa. Mut se on reikäpeli se. Ja mennään eteenpäin. Silleenhän sitä päästä. Ihan täydet saumat ja pelihan alkaa vasta takasella. Siinä alkaa ero tulee, et jos tässä nyt ottais muutamat reijät, niin kaverit lähti tossa rauta-avauksella. Ja... Joo, se ei ollut varmaan ihan huono pelikirja, mutta outo pelikirja. Aina draivataan kyllä. No kyllä se nyt pitenee tosta, kun lyöt sitten jotain aika pitkään joutuu lyömään, että pääsee alle 100. Alkoiko vastustaja vähän himmailemaan jo? Ne alkoi valmistelemaan voittoa, niillä oli liian hyvä olla. Rinnalle on. Mutta yleensä se ei niinku vaadi kuin sen yksi hyvä onnistuminen, niin sit se lähtee. Sit se lähtee. Olisi joku 200, eikö tää ole hybridimatka? Vai riittääkö? No tää on aakalaisen 190 mailla, 190. Joo, just sillä. Kun toi voi olla... Ei, toi nyt on lentokeli, niin se riittää just hyvin tuosta 190. Se ei mene sinne alle saakka. Se jäi sinne. Se päälle. Eikä mennyt varmaan puun itse asiassa. Oli vähän huono konta. Pitäis olla peli. Joo. Mene. Eikö se ole hyvä? Jäi bunu. Joo. Yes. Eikä tullut pois. Jäi reunaan. Joo. Eli nyt on... Montas teillä oli? Meillä on 400. Katsotaan tää. Joo. Joo. Yes. Onnittelut. Kiitos. Joo, toi on raju. Nää just siellä. Joo. Oho. Tule. Tää on punu. Nätti. No, meillä oli yhtä pitkät. Millä sä löit? Toinen. Hei, mä tuun 20 vuoden päästä kyselemään sulta, miten sun liikkuu kroppa. No kato tästä. Hei. Ei vitsi, kun ei taida mennä. Toi näyttää tästä vielä paremmin. Ei vitsi. Tule takaisin. En ottanut. Ai. Come on, Juuso, come on. Pistä tästä. Come on, Juuso! Sieltä tuu. Loistavaa! Kättelyn puut. Ota mä otan. Terve pääsen hakkaamaan. Mä otan tälleen. Oli hieno. Come on. Oli helppo pistää, kun kaveri laittoi tollasen tasainen. Oli hyvä lyönti, mä näytän. No, oli hyvä. Se on helppo käydä viimeistele. Jep.
hyvä. Ei oo. Hyvin pois. Tuu pois. Ei. Poppas siihen mäntyy. On hieno. Hyvä lyönti. On just näin. Se on vähän lyhyt ja... Pitää lyödä. Eikö? Mitä sä lyöt noin pitkälle tuolla kasilla, hei? Kato. Se on hyvä pelaaja, Kome. Vittu mikään huu. Samoin, kei. Kyllä löytyy siitä noin eka. Oha, ei hoidetakaan. Se on ihan samalla lahu perillä. Täällä on yksi, sehän on ihan hyvä. Sitten ei Juuso muuta kuin... Ja nyt mä tarvitsen. Kato, ei väärä puoli. Jää vähän duuneen. Lippu on tuo. Vetään niin pari tutkiimaa oikein, että oli oikein. Hyvä. Erinomainen mitta. Tää on upotettavissa. Josta se 3. Terve. Joo, no niin, hieno. Onneksi olkoon. Menikö se? Oliko se suora? Se oli aika suora. Hetkinen. Teillä on paaris. Joo. Sitä mä niinku rupesin laskemaan. Oltiinko yksi up vielä? Meillä oli liian turvallisen tuotuinen johto. Mä olin silleen, että perkele. Kyllä mä itse. Se oli etunen hänessä. Lahajengi hävisi tuossa kasireijällä. Ai. Tiukka matsi oli. Nyt lähdetään takaselle pelaa 9 reikää Petter Pauli, eli kaikki pelaa omaa palloa ja joukkueen parempi tulos merkataan. Ja sitten sen jälkeen katsotaan, että kumman joukkueen parempi pelaaja pelasi paremmin ja sit saa yhden reikä. Tässäkin saa yhden pisteen. Lähdetään katsoa. Mä en tiedä, että tää on oikeesti niinku floorball. Niin, näin on. Joo. Niin. Ai vittu, sekin on kisa. Ai jätä on siinä messiin. Ihan olla. Hiha. Kohta 5. Varmaan 7. Voi olla 7, niin aika tiukka. 6 voi olla aika tiukka. Kun se kopsahti jossain. Hieno lyönti. Hyvä veto. Valmis. Ai ku oli huono. Ja sit saa. Valmis. Voi vittu. Se oli kamala putti. Unlucky. Sain pikku mielihyvää tosta noin paskasta putti. Todella huono putti. Se ei ollut sellainen tappajaputti. Tärkeä toi sun poki. Se oli joo. Joo, hyvä Juuso. Joo, hyvä. Oli hyvä. Näinkö? Mä ruoppasin. Mä oikein tiedä millä tätä pelaisi yleensä tosta. No. Se oli hyvä. No millä sä nyt? Femman. Rautapitoisen. Varmaanhan oikein. 143. 8 mennä. Varmaan ihan ok. Kyllä se toimi. Se on hyvä. Voisi olla kiva. Keskellä green. Oi ku pitkä. Vähän flyeri. Vittu jos se on bunkkerissa. Se on just se bunkkerin rajamenet. Veikkaan nyt for. Let's see. Lähtee ihan tykki. Ei niin kiva paikka. Green on niinku alaspäin tosta. Hienoa. Hyvä oli. Hienoa. Se on saatu kuplut. Joo. Aha.
Tule. Aika kiva. Nätti. Come on! Komee. En ois uskonut, että se menee vitsi. Rullaa. Ihan 100 varmaa, että se jää tonne 30. Come on! Putti. Olipa Kantaja löytyy. Sillä avauksella aika kohtuullisen kova. Joo, paari. Noniin, ja se tulee. Joo, kävelkää vaan, ei mun haittaa. Manninen näyttää paremmat kuin se Traceri. Se onni pitää ansaita. Se piti olla 50 metriä tuolla metässä, mutta melkein väylällä. Mä olin jo, että se on losta. 104. Yes. Se niinku Meni ali. tälleen. Voit editistä katsoa sitten. Joo, oli kyllä mielenkiintoinen. Kertoo varmaan tämän päivän lyömisestä. Up and downin bar. Yes you can. Of course I can. Siis, Mennään toi alastulo tossa. niin voiko se olla pitkäksi mennyt? No käy nyt katso kuppi, kun sen jälkeinen lippu. Hei! Kappas! Mikä se siellä on? Noin! Kiitos! Se oli aika perus. Hienoa. Hei. Helvetin hieno. Mä kato tossa. Se on niinku... Mäkin katsoin, että ei se pitkäksi ole voinut mennä. Se oli linjalla sen jälki ja Se on, mutta tolleen kun on saanut syntymälahjaksi ton mitan, niin se on siinä. siltä taitaa saada reijä. Hei! Hienoa. No sit kun rupee painaa lippuselässä olla, niin... Enpä ikinä nyt ilkkaa tossa. En minäkään. Jos jollain se reikä saa saada, niin kyllä se ehdottomasti tolla. Oikea lyön. Hieno Juuso. Pitääkö? Kamo. Pidän nyt. Niin. Eikö se on merkki siihen sitten 2 mailaa tänne? Sivulle saa tulla 2 mailaa. Niin. Ai niin sivulle, no sitähän mä tuun tonne. Eikö se on niinku Noin. sitten tossa? Ja siitä vie se alue. Ihan hyvä droppi. Käännä. Si. Hyvä yri oli. Ollat hävis kyllä se. Se oli aika hero sotti kyllä. Oho! Olepa maailma. Itse hyvä putti. Joo. Tulla. Ai vittu linjapallo. Ai vitsi. On valmis. Kiitos. Jarrutin. Me ei sano, että vedä läpi vaan kovaa, kun ei ole mitään väliä enää. Hieno. Niin kuin näyttää, kun vastustaja on. Hieno mane taas. Tärkeä kun. Joo. Terve! What a shot! Ei uskois. Ei uskois. Ei uskois siihen eikä tämän päivän pelillekään. Perushybridihän se on vaan siitä. Paljon. 187. Tästä ei niinku ilkkapaikka parane. Ei niin. Tää on ihan hyvä. Kyllä sä toppaa. Koko vesi. Eiköhän. Et voi duppata. Löytyi pallo. Tuota sen mujun päälle.
Oi, kun oli urto lyhyt. Se on kyllä iso roo. Alas. Alas nyt. Toimii. Onko fidi? Oh. Ei. Jotain tässä käy kyllä nyt. Go. Ai vitsi. Hieno. Ei ollut ihan niinku helppo. Tuolla mulla on se. Hei! Kamo! Istu! Oi! No Juuso. Kamo, skate. Skate. Aiku oli hyvä. Oho, sorry, kontentti Ei, ei ihan. Eikö anna? Eikö ne ole tasaisia? Ne. Ai nyt rupeaa. Nyt me joudutaan ehkä kattoo. Katsotaan vähän vielä. Kamani, oli se siellä. Good job. Ollaan 15 reikää vai 6 reikää oltu tossa kantorepussa. Valitti koko edellisen väylän, että kun sä et osallistu peliin. Sitten kovimmalla mahdollisella hetkellä niin nousee siellä. Ala! Lähti. Kiva pomppi. Hyvä on, joo. Laitatko poveri? No vähän laitoin. Nyt on iso mailla kaiva. Mitäs mieltä? Joko matala tai sitten hirveä draw-lyönti. Ei tosta kyllä ylittä voi mennä. Ei mut tuolta oikea. Jolkottaa sen tosta noin. Joo. Tai sitten en tiedä miten vetkä taipuu tosta drawlla. Skate. Nätti. Kiva. Hei! Come on! Se oli hyvä. No ihan ok. Come on, Juuso! Sehän onkin nyt silleen, että meidän on pakko laittaa tää sisään. Kävelään klubille. Ai jumakaan, toisaalta nätti oli kyllä. Olipa hieno, hei. Äijä heräs. Tärkeä. Oi. Kestä. Vakova. Älä vuoda noin paljon. Aika hyvä tulee. Tees. Se on hyvä. Se on erinomainen lyönti. Varmaan voitti tän. Terve! Sillä saatte voittaa tän. Ei, teidän pitäisi voittaa vielä. Niin pitäisi. Hei, kiitoksia. Hienosti tulit esiin. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Helvetin hyvä. Joo, ja hieno takaisin. Hei, äijä tuli gameen mukaan. Juuso joukkue voitti takaisin, eli 1-1 tilanne. Ja nyt lounaan kautta Juuso lähtee vielä pelaamaan Anttia vastaan reikäpelin täydelle kentälle. Aletaan tähän vielä loppuun, että miten Juusolla meni ja miten muutenkin Lahden joukkueella meni. Kiva, koska jaksot katsoa videon loppuun. Laita kanava tilauksessa, jos on hyvä tilanne. Ja nähdään jälleen ensi kerralla.